We have a lot of international press here, which is very nice. Eurovision sites are present, so we will keep this press conference in Finnish and English. Very welcome to you too. And I'm Kristoffer Strandberg, or Christopher Strandberg, or as the Finnish media writes, Krister Sandberg. I'm not bitter, but you can call me Krista Siegfried's Eurovision husband. That's my title here tonight. I'm one of the hosts for this evening. But without further ado, pidemmittä puheitta, pyydetään paikan päälle illan päätähdet. Let's welcome the main stars of tonight, Darude and Sebastian Reiman. Give them a big hand. Tervetuloa. Terve pojat. Moi. Mitä kuuluu? Hyvä. Joo, pidä se vaan. Pala mainioita kuuluu. Kenraalit ohi ja ei ole vielä takki läheskään tyhjä. Se annetaan sitten vasta veke tuolla hetken päästä. Mahtavaa. Sebastian, mikä fiilis? Hyvä fiilis. Onneksi ollaan harjoiteltu ja muistin, missä mun piti olla missäkin kohtaa. Ja on odottava fiilis silti, mutta erittäin hyvä. No kertokaa jotain kenraalista. Oliko jotain semmoisia yllätyksiä, että oho, tämä menikin näin, tai että tämä voisikin mennä näin? No en mä tiedä, oliko semmoisia ylläreitä, mutta nyt nähtiin eka kertaa kaikki pommit suurin piirtein. Ja itsellä vähän polvia jäyketti siinä ihan ekassa biisissä hetken aikaa, mutta kyllä se tästä. Nyt ollaan valmiita. Mä en tiedä, Sebu, sen piti jossain kohtaa vähän laskea jotain housua, mutta ei se sitten laskea. Mulla on niissä nahkahousuus ne laput, mitkä... No joo, ei tää ei... Ei kun kerro ihmeessä, ihmisiä niin, varmasti kiinnostaa. Oli semmoset laput, mitkä niinku aukeais. No ei oikeasti ollut, ei. Me oltiin vedetty se Release Me eka biisi. Mä katsoin Ville naamaa, kun se oli niin vakava. Mä ajattelin, että mitä... Lauloinko mä K-mollista vai mikä jyrppii, mutta sit se oli ilmeisesti oma jonkinnäköinen... Tajus, missä ollaan. Ei siellä mitään huonosti ollut, mutta joo, siis nyt, mutta Supermanista lähti fiilikset sitten jo kattoon ja lukuveissa, ja nyt ne on sitten alusta asti tuossa seuraavassa Release Missä myöskin. Vähän pitää säästää myös itse päälähetykseen. Mutta kertokaa, tämä on nyt tosi epäortodoksista, mutta onko teillä jotain omaa suosikkia? Ei oikeastaan. Mä oon koko aika mennyt sillä, että me ollaan satsattu ensinnäkin mun tuotannon Sebun laulujen puolesta ihan kaikki biisein täysillä. Ja just äsken tuolla itse asiassa, kun katseltiin kenraalia omalta paikaltaan, niin mietittiin, että ei alkanut vielä hatuttaa yksikään biisi, vaikka niitä on vedetty koko aika, joka päivä ja mietitty vielä nukkuessammekin. Niin kyllä tässä nyt ihan mennään vielä niin kuin Raadin ja Suomen kansan armoilla. Hyvä niin. Mä en tiedä, saako sitä sanoa. Oletko sanonut missään vaiheessa? En mä oo sanonut. Mä oon sanonut vaan, että mulla on haju, mikä voisi vedota kansaan. Se on vihjailu siis... somessa. niin. Eikö se ole jonkinnäköistä sanomista? En mä silleen ole sanonut. Joo, siis mulla on haju, mutta ne saattaa kaikki muuttua tuossa shown myötä. Ja sitten kansa on yleensä arvaamaton joka tapauksessa. Ja hyvä niin. So tell us in brief in English, the rehearsal is now over. The next thing is the actual thing. How are you feeling? I'm feeling fine. I'm feeling trusty. And we saw basically everything now the first time come together. And it was very good. I'm very happy about everything. And so Sebu and I, we're going to do our best. And we have the best team as well. So. The dancers are great, background singers are great, tech looked amazing from my perspective, so... Excellent. Sebu? I'm feeling really happy. I mean, the rehearsal went well, and now we get to understand why we've been here from Wednesday, and thank God we have rehearsed. I've been in a tunnel, I've been unsocial, which is weird. The people who know me knows I'm not that unsocial kind of a guy, but I've been really, really concentrated, and I'm really wanna... We both want to do the best we can, honestly, be the best performers we can this night. So I'm really happy it's tonight. I'm feeling good. I slept well. So fingers crossed. Great. Let's go. And actually, this is just the beginning of the journey, if you think of it that way. UMK will end tonight, but a new journey begins towards Tel Aviv. What are your expectations towards the actual Eurovision Song Contest? I mean, that's the thing. We're not going to be winning anything tonight. We're going to be presenting the songs, and yet it still feels like we're going to be winning something tonight. So that's really cool, and that's a nice, really cool middle step towards
the actual song contest in Tel Aviv. Just looking forward to the contest itself, but music's never been really a contest for me. This is, and so of course we're going to go there and do our best and try to win, but at the same time, I just want to see the community. You, for instance, all the team, you guys who've been there before have told us so many stories about the good vibes, so that's just what I want to feel and experience. Yes, and the question was? If you have any expectations towards Tel Aviv? Big expectations. I've heard a lot of good things. It's a once-in-a-lifetime kind of journey, and I'm really looking forward to represent Finland there, and we, you know, 110%. Yeah. Good, but first we take tonight. If there are any questions, jos on kysyttävää, nyt saa esittää kysymyksiä herroille. There. Hi guys, nice to talk to you. Congratulations on the performances. All of them are amazing, and congratulations for the huge support that you are making into the competition. I have a question for you both. First of all, I wanted to ask you if you have checked the last year's performances. The one I'm talking about is the Polish entry last year, which can be compared to your act. They didn't qualify for the final. You have something pretty much in the same line. What are your strengths in order to push Finland away further beyond this time? Personally, yeah, I've seen that. I've seen most of last year's sort of studied stuff a bit. I also tried to forget it quite a lot because it doesn't make any sense to compare like that. But our strengths, with or without seeing the Polish thing, is that we're going to do our thing. We don't have the three tracks here are completely, not completely different. They're all dance music, but the shows are quite different from each other. So I think it's just us and our aura and our you know, vibes and. We're not trying to be anything other than what we actually are. Yeah, I haven't seen it, but that's the way I work. I don't want to see stuff that enters my mind, and you know, I'm so focused right now, so I'm just concentrating on this, and I will watch it maybe in the after party with you and then see if it's was it close enough. Yeah. Or okay. Something right then. What's you know, you have to also understand, even if I have seen it, but there's so many variables. It's going to be a different stage for us tonight in Tel Aviv. All the venues, arenas are different, and so on. So on. Different year, different tracks. More questions. Thank you. That was it. Suomeksi. Moi. Mikä rekvisiitti olisi paras roudattavaksi? Ai roudattavaksi. No joo. Ehkä kaikissa on ongelmia. Ehkä se, joo, sanotaan, että kun puhutaan yleismaailmasta rakkaudesta, niin otetaan se sydän messiin Supermanista, mutta niin sitä nyt ei sitten tiedä, sillä ei ole mitään väliä. Kyllä kaikki roudataan, meillä on hyvä tekniikka ja isot lentokoneet. Lava oli kuulla pieni. Niin, mä kuulin kans, mä luulen, että itse asiassa toi saattaisi korkeuden puolesta kuitenkin mahtua syvyysjuttuun, siinä sydämessä ei paljon, eikä myöskään missään muissa. Että Lukuen boksi on niin sen kokoinen, että se mahtuu kyllä vähän pienempääkin kuin tohon. Ja tuon se vaikka itse sinne. Kyllä, kyllä. Tämä oli ehkä vihje siihen aikaisempaan kysymykseen. Tässä vielä kysymys, viimeinen kysymys. Hei, kyseessä on laulukilpailu. Kuinka iso merkitys on lavaa Suomen erityisissä? No, mun mielestä tosi iso, koska niinku, jos rehellisiä ollaan, mun mielestä musiikkimaailma on enemmän mennyt siihenkin päin. Varsinkin musavideoiden myötä, kun ne tuli silloin 80-luvulla, niin silloin kun mä olin pieni, niin mä oon aina uskonut siihen, että ihmiset kuulee musiikin myös 50%, sit kun siihen yhdistetään brändi ja artisti ja musavideo, niin varsinkin näissä karkeloissa, kun siihen panostetaan, niin musta tuntuu, että se tulee olemaan isokin merkitys jopa tänä iltana. Ja sit sen lisäksi meillä on ainakin mulla kirkastunut, ja puhuttiinkin sit tossa, että tuotettiin biisit, nauhoitettiin Sebastian ja miksattiin Ineen, mutta sitten nyt kun me päästään, ne on nyt siellä fiksinä, nyt me päästiin tässä treenaa taustalaulujen kanssa ja heidän interaktio ja muuta, niin tässä tulee mitenkään niitä levyversioita väheksymättä, mutta tulee tavallaan erilainen ja saattaa tulla parempi meininki sen takia, että meillä on ihan live meininki siinä. Niin, olen varmasti kuunnellut niitä niin kuin valmiita versioita, mutta kyllä ne vähän muuttuu aina sitten, kun ruvetaan tosissaan laulamaan livenä. Että tässä me koitetaan tuoda tähän kuitenkin sitä live-konserttifiilistä ihan
ei ne sovitukset ole muutettu, mutta sitten kun ruvetaan oikeasti laulaa jotain toistuvasti, niin sit sieltä löytyy aina kivoja pikkujuttuja, mitä vähän lisätään tai otetaan pois ja niin poispäin. Joo, ja telkkarista huolimatta, niin myöskin otetaan tänään logoma ja Tel Avivissa siellä yleisö huomioon. Hyvä. Thank you so much. Thank you guys. Kiitos paljon. Nyt vielä aikaa ottaa vähän kuvia. Time for some pictures of you.